Hei ja tervetuloa tähän pieneen hengähdyshetkeen. Tämä aika on sinua varten. Sinun ei tarvitse tehdä mitään, ei suorittaa, ei onnistua. Riittää, että olet tässä. Istu alas tai jää seisomaan, jos se tuntuu paremmalta. Jos voit, sulje silmäsi ja tuo huomio hengitykseesi. Hengitä syvään sisään ja hitaasti ulos. Sisään ja ulos. Tunne, kuinka ilma virtaa sierainten kautta keuhkoihin ja ulos keuhkoista takaisin maailmaan. Jokainen hengitys on kuin pieni aalto, joka tuo mielen rauhoittumaan. Nyt kun hengität sisään, voit ajatella, olen tässä. Ja kun hengität ulos, ja se riittää. Sisään, olen tässä. Ulos, ja se riittää. Anna kehon painon tuntua. Huomaa, missä kohtaa keho koskettaa tuolia, lattiaa, maailmaa. Voit antaa hartioiden laskeutua, leuan pehmetä, kasvojen rauhoittua. Jos mieleesi nousee ajatuksia, huomaa ne, mutta älä jää kiinni. Anna ajatusten tulla ja mennä. Kuten pilvet taivaalla, ne liikkuvat, mutta eivät jää. Nyt voit kuvitella paikan, jossa tunnet olosi rauhalliseksi. Se voi olla rantakallio, metsä, mökki. Kuvittele sen ääniä. Tuulen henkäys. Luonnon hiljaisuus. Tuo itsesi siihen paikkaan ja hengitä siellä hetki. Sisään ja ulos. Vielä muutama hengitys tässä rauhassa. Sisään. Uusi alku. Ulos. Päästän irti. Ja kun olet valmis, voit avata silmäsi tai jäädä tähän vielä hetkeksi. Kiitos, että otit tämän hetken itsellesi. Muista, sinulla on lupa pysähtyä milloin vain.